Tervetuloa Urbaani elämää -kanavalle ja Leffaraati-sarjan pariin. Leffaraati-sarjahan on tehty yhteistyössä Porin Promenaadin kanssa, joten paikalliselle Finkinolle kiitokset. He tarjoavat meille leffaliput ja me sitten käymme katsomassa elokuvia ja arvostelemme ne. Ja nyt meillä on samaan jaksoon kaksi elokuvaa. Sinä kävit katsomassa The Menun ja minä sitten kävin katsomassa suomalaisen Lunastajat. Ja jos me lähdetään liikkeelle siitä Menusta, niin kerropa hiukan siitä, että mitä fiiliksiä se herätti. Sanotaan näin, että oletko nähnyt elokuvaa The Wicker Man tai Midsommar? Sitä en. Joo. No hyvin samantyyllinen elokuva. Tämmönen thrilleri, vähän kauhupuolelle aavistukselta menevä elokuva. Ja tämmönen, että jossa niin kuin henkilöity hyvin vahvasti tämän The Menun, tähän kokkiin, sen ympärille ja hänen ympärillä olevaan keittiöhenkilökuntaan, joka tuntuu kuin olisi vähän tämmönen uskonlahko kyseessä, kun niin vakavasti ottavat työnsä. Ja kyllähän siinä on yhteiskuntakritiikkiä mukana. Siinä on kritiikkiä muun muassa tämmöiseen, sanotaan kun jotkut menee vähän herkuttelemaan tällaisilla erikoisilla, syödään jotain merilevää ja sitten koetetaan aistia ne kaikki aistimukset niin hienosti. Ja tämä on tämmöistä hifistelykulttuuria ja elämyksellä ja elitin tämmöistä kritisointia oli selvästikin elokuvassa havaittavissa. Ja kuten sanoin, se oli semmoinen, voisiko sanoa, että se oli vähän niin kuin kohokas, että se pikkuhiljaa kohosi ja meni seuraavalle tasolle se jännittävyys siinä elokuvan loppua kohde. No, mitä sitten Lunastaja? No, samantyyppinen hyvinkin pitkälti siinä mielessä, että se oli Night Visions elokuvasarjaan tehty elokuva. Ja ensimmäinen minuutti kaksi kuvattiin sellaista uskonnollista rituaalia, että tämä Roope Salmisen esittämä henkilö oli tehnyt jotain väärää ja sitten hän joutui tämmöiseen katumusriittiin ja sitten he lähti ovelta ovelle käännyttämään tai keräämään nimiä semmoiseen pyhään paperiin, jotta sitten nämä henkilöt, joiden nimet on pyhässä paperissa, niin jotta he pääsis sitten ikään kuin ikuiseen pelastukseen. Eli se on vähän tuosta Jehovan toimintamaista. Jehovan todistajien toimintatyyppistä, joo. Et siinä oli varmaan monesta otettu otteita, että Jehovan todistajat, mormonit ja sitten tämä skientologia. Mutta se ei varsinaisesti, sillä ei ollut niinkään iso merkitys, että mistä ne vaikutteet oli otettu. Mutta se oli kristillinen kumminkin. Ei, vaan se oli se jumaluus, jonka puolesta he nimiä paperiin keräsivät, niin se oli joku tällainen ihan erillinen lahko, että kyse ei ollut millään tavalla kristillisestä lahkosta, mutta lahkosta joka tapauksessa. Siitä lähdettiin liikkeelle, että nämä kaksi henkilöä, toinen oli valvoja tälle toiselle, joka sitten huolehti, että Roope Salmisen henkilö tulee takaisin siihen heidän kulttinsa sisäpiiriin, että he katuu ja tekee niitä katumusharjoituksia ja he menivät keräämään nimiä paperiin ja soittaa ovikelloa ja siinä vaiheessa hypätään noin 5 minuuttia eteenpäin, kun ne kiskoo ruumista siellä yhdestä paikasta toiseen. Se lähti hirveän niin kuin tehokkaasti ja hienosti liikkeelle ja sitten samaan aikaan, kun ne kiskoo ruumista sieltä huoneesta toiseen, niin ovikello soi. Ja sitten niille kahdelle, jotka on just tappanut tyypin, niin tulee kirja, että mitäs nyt tehdään. Joo. Ja se on niinku se ensimmäinen askel. Se on kans vähän niinku kohokas, niin se paljastuu niinku vähitellen lisää ja lisää siitä ja kehittyy hienosti. Et kohokasmaisuus tuli mullekin mieleen tuossa. Jotenkin kuulosti, että se lahkolaisuus on kanssa semmoinen yhdistävä teema tässä näin, koska kuten sanoin, että siinä oli tämän kokin ympärille, se oli esiteltiinkin, että kuinka vahvasti he ovat sitoutuneet, asuvat tiiviissä yhteisössä siinä ja tämmöinen luonnonvaraisuus ja auktoritaarisuus. Mulle tuli vähän mieleen myös Wickermanin ja Midsommarin lisäksi, niin Simpsoneissa tämä, kun Homer liittyy perheneen lahkolaisiin, se oli se Movedorians,
niin siinäkin oli hyvin vahvasti profiloitunut sen ympärille, että tämmöinen lahkolaisuus ja kuinka se vedetään äärimmäisyyksiä hyvin kireälle joidenkin ihmisten elämän osalta, niin kuten Menossakin, niin tavallaan siinä joutui syntinsä tunnustamaan julkisesti eräs keittiöhenkilökunnan jäsen, joka ei ollut onnistunut ihan täydellisesti ja tekemään siitä sitten omat johtoratkaisuunsa. Joo. Mutta tätä ei välttämättä kannata tätä arvostelua katsoa tämän pidemmälle, jos haluaa lunastajat katsoa sillä ilman ennakkopaljastuksia, koska tässä tulee spoilereita ainakin, yritän jonkun verran niitä rajoittaa, mutta se on hirveän vaikeeta, koska ne elokuvan muutamat käänteet niin tulee jotenkin niin hienosti osuu siihen elokuvan kulkuun, että se oli nautinnollista katsoa ensimmäistä kertaa, mutta toisaalta kun ne käänteet tuli pienten vinkkien kautta, niin ne ehkä olisi pystynyt päättelemään, niin ei toinenkaan katselukerta sille lunastajat elokuvalle välttämättä mikään huono olisi. Tämä oli nimittäin vasta ensimmäinen osa, kun ne murhaa, koska se tapahtui ihan ensimmäisen parin minuutin aikana. Sitten sinne paikalle tulee, siellä on perheensä mies on tapettu, nainen on viety sidottuna ja suukapuloituna saunaan. Ja sitten tän tulee tämmönen roolipeliporukka. Mm-hmm. Ja sitten nää totta kai, koska nää on nähty, nää lunastajat, niin te on pakko esittää, että joo, että me ollaan täällä, talon asukkaat vaan kutsu meidät pelaamaan roolipeliä, että ne joutuu lähtemään. Niin sitten ne joutuu ikään kuin piilottelemaan ja pelaamaan sitä roolipeliä osana niiden pulmaa, että ne haluaa vaan päästä niistä muista roolipelaajista eroon ja sit lähtee itse pois. Mutta se ei käykään niin helposti, koska se roolipeli on monen tunnin juttu. Eli tässä on mukana niin kuin vahvasti myös huumori. No. Ja sitten kun sitä mennään riittävän pitkälle, niin selviää, että kaikki ei olekaan ehkä ihan siltä, miltä näyttää. Ja sitten päästään semmoiseen loppuilotteluun. Väkivaltaiseen loppuilotteluun, mutta loppuilotteluun kuitenkin. Eli siinä löytyy komedialle. Siis se on se niin kuin tietoista komedia, joo. Koska taas tuossa Menossa, niin se on hyvin mustaa se komedia. Joo. Että tavallaan se oli vähän niin kuin ollaan käyty katsomassa se elokuva tästä hautajaisista. Elämää kuoleman jälkeen, niin sehän oli hyvin mustaa komedia. Niin tossakin se komedia syntyy tavallaan sitä mustasta huumorista. Ja tavallaan ehkä vedetään tietyt roolihenkilökin, kun hivistelee sillä ruoalla niin hienosti. Ja tavallaan niin vähän viedään tuo komikkaa siinäkin, kun tilanne Menossa aika yksinkertainen. Joukko etuoikeutettuja rahakkaita menee saarelle, jossa on hienosto ravintola. Ja sieltä ei sillä lailla vaan lähdetäkään pois kesken aterian, vaan tunnelma kiristyy niin kuin lämpötila keittiössä. Joo. No samalla toi tykkäsin lunastajissa myös siitä, että se kaikki tapahtui oikeastaan joko yhdessä talossa sisällä tai sitten sen talon pihapiirissä. Yksi tontti, yksi talo, jossa se koko elokuva tapahtui pois lukien se alun rituaalinen ikään kuin puhdistaminen tai puhdistuminen. Ja siinä oli kans se huumori oli hyvin mustaa. Totta kai kun puhutaan tämmöstä Night Visions-elokuvasta, niin silloin se semmonen 80-lukulainen splatterimeininki tuli sitten lopussa siihen mukaan. Vaikka siihen asti se elokuva oli ollut semmonen aika niin se jännitys oli ollut ihan toisenlaista. Mut se lopun splatteri-ilottelu ikään kuin vapautti sen tunnelman, että kun oltiin koko ajan jännitetty, että mitäköhän seuraavaksi tapahtuu, että mahtaakohan nyt jäädä kiinni ja mahtaako toi toinen, joka on vähän niin kuin kääntymässä oikeudenmukaisuuden puolelle, niin mahtaako se päästä pakoon ja jännittää semmoista. Ja sitten se tunnelma ikään kuin vapautetaan sillä lopussa splatteri-ilottelulla. Niin siinä oli, että huumoria löytyi, mutta se tapahtuu, se huumori kyllä semmoisen niin kuin älyttömyyksien ja väkivaltaisuudenkin kautta. Et siinä mielessä mä näkisin, että lunastajat ja sitten tämä meidän viime viikolla arvostelema Violent Night olisi niin kuin yhteyksissä toisiinsa tai sukulaisia toisilleen. Tuossa te Menossa niin
kuten sanoit, niin se on vähän tämmönen mustaan komediaa ja thrillerimäisyyteen, että siinä ei ehkä tule semmoista ilottelua, vaan siinä tavallaan nämä ravintola-asiakkaat lopussa hyväksyvätkin tämän kokin ja tavallaan tämän kultin toimenpiteet, että he eivät sitten passivoituvat tähän näin, just tämmöisen spoilerissa, että he niin kuin asiakkaina sitten antavat niiden asioiden mennä yhä isommille kierroksille. Tietenkin vähän kuuluu sora-aineja, mutta elokuvan lopussa kumminkin istuvat ravintolassa ihan jälkiruokaan asti. Aha, no niin. Rock and roll. Sepä oli yllättävä. Mut joo. Tykkäsin siis lunastajista, se oli vedetty, ne henkilöhahmot, roolihahmot oli siinä sitten, tai ne roolit oli ehkä jopa ylinäyteltyjä. Mutta se, kun se meni eteenpäin ja tajus, että mistä on kyse siinä elokuvassa, niin se ylinäytellyt roolit itse asiassa tajus, että se sopi siihen elokuvaan, sen juoneen, sen taustaan, niihin henkilöhahmoihin. Eli paljon toi lisää kyllä se lopun tai loppupuolen käänne. Mut vaikka se loppupuolen käänne ei olisi tullutkaan, niin lunastajissa joka tapauksessa lunastajia olisin arvostanut joka tapauksessa siitä niinku pienessä piirissä tekemisestä, pienistä puitteista, mut kuitenkin että siitä saatiin semmonen toimiva siitä näyttelijöiden vuorovaikutuksesta ja sit siitä semmoista jännityksestä, joka ei vaatinut kauheasti. Sama voisi sanoa menusta, että sekin oli sellainen elokuva, että en suosittele herkille katsojille, sellaisille, jotka ahdistuvat tai kokevat, että on vaikka suljetun paikan kammoa, niin että kumminkin olivat ravintolassa kiinni, niin ei tavallaan ei ehkä herkimmille ihmisille kuitenkaan, koska se thrilleri, niin jos siihen eläytyy liikaa, niin se voi olla myös ahdistava kokemus. Mutta toisaalta, jos haluaa nähdä sellaista thrilleriä, joka voi ehkä mennä niin kuin vähän syvemmälle tasolle juuri näissä yhteiskuntakritiikeissäänkin, niin silloin voisin suositella tällaisille elokuvan seuraajille tätä The Menu-elokuvaa. Ja nämä henkilöhahmot onnistuivat ihan hyvin, että ei siinäkään. Ja kuten mainittu, molemmat tapahtuivat yhdessä paikassa, niin sinänsä lavaset, hyvin mitin ravintolaa, semmoinen vähän fiinimpi ravintola, niin aika semmoiset tavalliset siihen mietittynä. Että ihan semmoinen positiivinen kokemus. Ja paljon antaisit sitten lunastajille tähtiä? No, mä annoin sille Violent Christmasille 3 tähteä. Ja tietyssä mielessä mä antaisin 3 tähteä myös lunastajille. Et se oli semmoinen selkeästi vähän niin kuin tietyssä mielessä pienen budjetin, koska se tapahtui siinä yhdessä talossa ja sen pihamaalla. Et se ei ollut yhtä välkkyvä ja räiskyvä kuin Violent Christmas, mutta jotenkin ne pienet puitteet teki myös sen, että se tuli enemmän iholle ja se oli semmoisen todellisemman tuntunen kuin Violent Christmas, missä oli selkeästi tämmöisiä fantasiaelementtejä. Joo. Niin 3 tähteen myös tämän leffan arvioisi. Joo. No, The Menu ei yllä siihen, mikä on The Wicker Man, joka on kyllä hieno elokuvakokemus. Sanotaan, että The Menu jää siihen 3.5 tähteen, että se ei kumminkaan pääse niin kuin mihinkään klassikoihin, mutta siinä oli tunnelman luonti, nämä henkilöhahmot ja mun mielestä onnellinen loppu. No niin, loistavaa. Voimme siis 3.5 tähdellä suositella sekä lunastajia että The Menua. Ja tässä vaiheessa kiitämme totta kai sinua, hyvä katsoja, kun olit kanssamme kuuntelemassa tätä arviota. Ja kiitokset totta kai myös Porin Promenadille, jonka kanssa tämä sarja on yhteistyössä tehty. Mutta menkää ihmeessä elokuvateatteriin ja pistäkää peukkua vaikka tälle videolle ja kommenttia vaikka alakertaan, jos nämä elokuvat tai teemat teissä jotain herättävät. Mutta seuraavaan kertaan. Moi moi! Moi.